Mä oon Jori ja tervetuloa mun kanavalle. Kanavan aiheena on kohti 24 tunnin hiihtoa. Siihen liittyvät eri valmistelut, harjoittelut, reittien analysointia ja asiantuntijoiden haastattelua. Tietysti pääasiassa liittyen hiihtoon, mutta myös muilta toimialoilta. Ja tarkoitus on tosiaan tehdä äärimmäisen hyvä suoritus, ei hampaat irves, mutta totta kai tosissaan pusketaan menemään ja pyritään kääntämään jokainen kanto ja kivi liittyen tähän pitkään ultrasuoritukseen. Ja tosiaan niin itse olen harrastanut hiihtoa nyt reippaat 10 vuotta, hiihtänyt pääasiassa pitkiä massahiihtoja, piirikunnallisia, kansallisia kilpailuja, mutta koskaan en ole SM-kilpailuun, en ole osallistunut, mutta toivotaan, että sekin todennäköisesti tulevaisuudessa joskus tulee koettua. Ehkä joku SM50 perinteisellä voisi olla se matka, millä tosiaan lähtisi tuota kokeilemaan. Niin hei, ilman muuta ota kanava seurantaa, jos sua kiinnostaa hiihto ja varsinkin tällaiseen ultrahiihtoon, äärimmäisiin kestävyyssuorituksiin liittyen, niin nappaappa sieltä tilapaininki, ota kanava seurantaa. Tuut seuraamaan mun matkaa tuonne ensi talven koitokseen 24 tuntiin. Toivotaan, että menee helvetin hyvin. Ei muuta kuin moro.